Morjens, tässä videossa käydäänkin sitten läpi 10 semmoista virhettä, mitä mä oon tehnyt ja mitä mä oon oppinut. Mä oon toki tehnyt kymmeniä tuhansia virheitä, kymmeniä, satoja tuhansia virheitä. Niitä on tehty niin paljon, että mä en osaisi laskea niin paljon, mutta keräsin tuohon semmoisen listan niin näistä parhaimmista tai pahimmista opista, mistä nyt haluatkaan suunnasta katsoa niitä, että jotta sun ei tarvitsisi ihan tasan samoja virheitä tehdä, niin niistä jutellaan sitten tänään. Sanottakoon, että tämän videon pointtina ei ole niin olla semmonen itseruoskintavideo, vaan ehkä pikemminkin semmonen, missä haluan jakaa sulle tietoutta, että sun ei tarvi tehdä niitä samoja virheitä, mitä mä oon tehnyt. Mä olen tehnyt paljon virheitä. Tää on hyvä aloittaa siitä kaikista rumimmasta, kauneimmasta, opettavaisimmasta, whatever. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, mutta semmoista virheestä, mikä mä muistan edelleen ja mitä mä en oo sen jälkeen tehnytkään, niin mä kerron sen tarinan. Se oli semmonen, että mä olin silloin vielä mun vanhassa töissä ja meille tuli semmonen erittäin kiireinen vieras käymään ja haluttiin siitä haastattelu. Me mentiin hyvissä ajoin sinne varmaan 2 tuntia, puolitoista tuntia aikaisemmin laittaa setti kasaan, että kaikki on sit aivan vimpan päälle, että kun vieras tulee, niin kaikki on varmasti kunnossa, että hän vaan istuu siihen paikalle ja laittaa mikki kaulaa ja let's go. Näin tehtiin, saatiin rakennettua erittäin kaunis setti. Kaikki oli aivan vimpan päälle tehty ja tuolilla oikein lavalier-mikki odotti valmiina ja herra saapui paikalle ja heti kun mä näin, että kun se tulee ovesta, niin mä ajattelin, että mä laitan varmuuden vuoksi kamerat suoraan äänittämään, että ei vahingossakaan käy sit silleen, että ne kamerat ei sit äänitä. Ja sitten menin sanoa käspäivää ja tervetuloa ja kiva, että ehdit tulemaan paikalle ja laitoin kaverille ton nappimikin kaulaa ja sanoin, että istu siihen ja sitten oli toinen kaveri meistä haastatteli ja hän alkoi sitten saman tien chit-chattaa sinne ja meni kameroiden taakse ja näytin haastattelijalle, että mulla on kaikki valmiina, että let's go, antaa mennä vaan, kaikki näyttää hyvällä. Ja sitten ajattelin vielä varmuuden vuoksi laittaa molemmat kamerat äänittämään. Ja kyllä, mä laitoin ne kamerat pois päältä. Tehtiin erinomainen haastattelu silleen, että kamerat ei ollut päällä. Sitten haastattelun jälkeen kiitettiin vuolaasti hänen ajasta ja sanottiin, että kiitos, että uhrasit meille vähän aikaa ja otettiin nappimikki pois ja katsottiin sitten, onneksi katsottiin heti sen jälkeen, että mitä oli tullut kameroihin talteen ja sitten huomattiin, että siellä oli vaan niitä harjoitteluottoja ja siinä ei auttanut muuta kuin vaan, että hattu kouraa ja sanoi sille herrasmiehelle, että pahoittelut, minä tein virheen, saako pyytää uudelleen ja en voi muuta kuin pyytää anteeksi ja kävi tälleen ja onneksi sattui olemaan kovinkin iso persona, iso herrasmies ja naureskeli hyvän tahtoisesti tosin ja sanoi, että totta kai ei mitään ongelmaa, näitä sattuu ja sitten tehtiin uudelleen haastattelu ja siitä mä oon oppinut sen, että kun lähdet tekemään haastattelua, niin varmista aina, että sulla on kamerat varmasti päällä. Eli kun sä luulet, että sulla on kamerat valmiina päällä ja kaikki toimii, niin tarkasta kaikki vielä kerran. Ja laita ne silleen, yritä sijoitella kamerat silleen, että sä näet sen punaisen valon. Että sä semmoisella helpolla vilkaisulla pystyt katsomaan, että sulla kamerat vielä äänittää. Harjoittele sitä, koska toi on aika inhottava moka ja en ole sen jälkeen tehnyt sitä mokaa, enkä kyllä ajatellut enää tekevänikään sitä mokaa. Se on verrattain oloa. Ja seuraava vinkki liittyy sitten tuohon kuvituskuvan keräämiseen, eli nuorena me kaikki varmaan ollaan vähän ehkä nopeampia persoonia, mitä tälleen jo vähän varttuneemmassa iässä ja silloin kuvasin niin räikelemäisesti ja ongelma oli lähinnä siinä, että ne klipit, kaikki mitä mä tein, niin oli jotain 3 ja 4 sekunnin väliin semmosia lyhyt rypäsyjä, niitä on niinkö aika ärsyttävä sitten, että niinkö leikkauspöydällä käyttää, kun jos tyyppi puhuu tunteellisesti vaikka 15-20 sekunnin pätkä ja koko ajan vaihtuu kuvituskuva, niin se ei ole hirveän rentouttavaa, kateltavaa. Eli siitä mä opin sen, että vähintään 10 sekunnin klippejä, kerää semmosia ja se ei haittaa, vaikka ne olisi vähän vielä pidempiäkin, mutta liian lyhyt niistä ei saa tulla ja yritä olla vielä niinkö tarkoituksenmukainen niissä klipeissä, eli se ei itsessään hyödytä, että sä menet seinään kuvaa aina 10 sekuntia, sitten menet seuraavaan seinään kuvaa 10 sekuntia, vaan mieti myös, että niillä kuvilla on joku funktiokin tietenkin
Sitten seuraava vinkki liittyy vähän, on synkässä tuohon edelliseen, niin se, että kuvaat tarpeeksi pitkiä klippejä, mutta että myös kuvaat tarpeeksi paljon ja monipuolisesti. Jos vaikka sitten oot tehnyt hienon videon ja sit siellä vaikka näkyy semmosia ihmisiä, mitä pitää leikata pois, niin jos asiakas sanoo, että tota klippiä ei käytä ja tota klippiä ei käytä ja tos mulla on niinku hiukset hassusti, niin sulla on kaksi vaihtoehtoa. Joko sä lähdet vääntää sen asiakkaan kanssa, tai sitten sä sanot, että selvä homma, vaihdetaan ne pois. Et mulla kyllä varastus löytyy, että huoli pois. Arva kumpaa asiakkaat arvostaa enemmän. Kuvaa aina varastoon, vaikka et välttämättä tarviikaan kaikkea ja sulla jää leikkauspöydän lattialle tavaraa, niin se on ihan fine. Se on paljon helpompi ongelma kuin se, että sulla on liian vähän tavaraa. Seuraava vinkki liittyy siihen, että olin matkalla Turkuun kuvauksiin ja silloin mulla ei vielä ollut ihan niin paljon kokemusta kuin nytten oli ja on. Ja oliko Forssan kohdalla huomasin sitten, että perhana, mullahan jää jalusta himaa. Aikataulu oli semmonen, että mä en olisi niinku millään enää kerennyt kääntyä himaa ja hakea sitä, vaan sitten onneksi mun sit sattui autossa olla semmonen ihan semmonen niinkö matkajalusta, semmonen aivan sikapieni ja sain homma hoidettua silläkin ja se oli kyllä se jalusta oli vähän semmonen kiikerä, että onneksi silloin saatiin olla sisätiloissa eikä tuulu kovinkaan paljon, koska mulla oli silloin jo kamera oli vähän raskaampi, niin se meni sen rajojen yli, mutta se kesti just sen, mutta siitä opin sen, että ensinnäkin laita varajalusta autoon. Se voi pahimmassa tapauksessa pelastaa sut aika monelta harmilta. Ja sitten toinen, minkä se opetti mulle, niin pakkaa kamat aina samalla tavalla, että sulla on varmasti aina niinkö akut täynnä, sulla on muistikortit tyhjänä, sulla on sensori puhtaana. Me ollaan näistä rutiineista tehty oma videokin ja jos haluat niinkö kysy tuot kommenteista siihen linkkiin, niin mä voin sen sinne linkkaa, jos sua kiinnostaa. Mutta se, että tee rutiinit itsellesi mahdollisimman helpoksi, sulla on varmasti kaikki tarvittava, niin kun sulla ne kaikki tulee selkärangasta, niin sun ei enää tarvitse miettiä koko asiaa ja sun toimintas on sitä kautta paljon varmempaa. Sitten tämä seuraava vinkki liittyy aika pitkälti myös tuohon edelliseen vinkkiin, näihin rutiineihin. Eli kun pakkaat ton kameran ja kaiken muun sun keikkaa varten, niin tee semmonen niin basic setappi sun kameraa, minkä sä laitat aina sinne. Esimerkkinä sanotaan vaikka, että sä oot ollut kuvaamassa green screeniä vasten. Silloin ainakin mä kuvaan raakakuvaa. Mä otan kaikki mehut, mitä kamerasta saa irti. Mä väännän valkotasapainon tiettyyn paikkaan, ja siinä on omat kaikki säätönsä siihen kohtaan. Ja sitten jos seuraava kuvaus olisi vaikka niinku tapahtumakuvaus, missä tietää, että kun paikan päälle pääsee, niin pitää ottaa vaan kameran laukusta tulos ja sit mennään. Jos sä tiedät, että on joku tommonen jo tulossa, niin laita ne säädöt jo sinne kameraan valmiiksi. Tai vähintään ainakin tee se, että siellä on sulla semmoset niinku perussäädöt kohdallaan, että siihen sun peruskuvaamiseen on valmiit säädöt. Että siellä ei ole mitään kovinkaan erikoista, että sä oot vaikka jotain timelapsea runtannut sillä kameralla ja yhtäkkiä sun pitäisi niinku alkaa tekemään slomokuvauksia, niin sitten siinä asiakkaan edessä oot silleen, oota ihan hetko, mä vähän rämppään tätä mun kameraa tässä näin, eikö mä oon ammattilaisen näköinen, kun mä tässä näin hinkkailen näitä, niin sen sijaan, että sä nappaat vaan kameraan, siellä on sun säädöt valmiina. Eli joko semmoiset turvalliset perussäädöt sisään, tai sitten, jos sä tiedät, mitä sä oot menossa kuvaa seuraavana päivänä, niin laita ne jo valmiiksi sun kameraan. Tuut säästää tuolla huomattavasti aikaa. En viiti kollegaa heittää bussin alle, mutta jos tunnistat siellä itses, niin kun kamerassa joskus käytetään tämmöistä kroppimoodia. Yksi kollega oli sitten laittanut jollain keikalla kroppimoodin käyttöön ja sen jälkeen oli koko loppukesän hääkuvaukset vedettykin kroppimoodi päällä. Ihan hyviä kuvia ei siinä ihan varmasti saa, mutta ehkä vähän kameran potentiaalista jää silloin käyttämättä, jos käyttää vain osaa sensorista. Niin ehkä kannattaa noin tarkastaa. Sitten seuraava vinkki oikeastaan liittyy itse kameroihin ja tää on semmonen homma, että mä olisin itse toivonut, että mä olisin tehnyt tämän aikaisemmin. Eli mä hyvin pitkään kuvasin järkkäreillä ja eihän siinä. Järkkäreillä saa tehtyä tosi hyvää jälkeä ja ne nykyään, varsinkin nykyjärkkärit, ne on aivan mielettömän hyviä. Mut siltikin siinä on ero, että onko se
kamera tehty, onko se hybridikamera, joka on ensisijaisesti tehty valokuvaukseen, vai onko se niin Cine-kamera, mikä on tehty pelkästään videokuvaukseen. Mä annan esimerkin. Mä kun ostin ensimmäisen Cinema-kamerani, mikä oli toi Canonin C200, niin se oli kyllä semmonen koko maailma aukesi mulle, ja se oli semmonen, että hemmetti, mun olisi pitänyt tehdä tää aikaisemminkin. Jos mä tietäisin, että mun ei tarvi valokuvia ottaa ollenkaan, ja mun pitää lähteä keikalle, ja mulla on vaihtoehtona, sanotaan vaikka Canon R5 ja C200. C200 on 10 vuotta vanha kamera. Kerran toisesta ottaisin C200, vaikka siinä on 8-bittinen video, vaikka siinä on kroppikenno, vaikka se on 10 vuotta vanhaa teknologiaa verrattuna viimeisimpään, tai vaikka R5 Mark II, vaikka siinä on kaikkea parempaa, niin mä siltikin valitsisin Cinema-kameran. Siihen on paljon syitä. Ensinnäkin sisäiset ND. Kun sä oot niiden makuun päässyt, niin sieltä on tosi vaikea peruuttaa. Toinen on äänet. Niissä on paljon paremmat noin vahvistimet kameroissa, näissä Cinema-kameroissa, ja kaikki äänien säädöt on rullilla. Niitä on paljon helpompi kuin alkaa tököttelee sieltä kamerasta käsin. On kaikki niin säätimet on sulla ihan näppäinten ulottuvilla. Siinä on vaikka kuinka paljon nappeja, mistä pääset suoraan kiinni. Sulla on siihen nimenomaan videon valottamiseen sulla on sopivat työkalut. On esimerkiksi niin false colors. No C200 se ei kyllä taida olla false colors, mutta jos false colors olisi, niin se on erittäin näppärä työkalu. Mutta sitten siinä on waveformi, mikä on erittäin hyödyllinen työkalu. Ja sitten focus peaking on näissä Cinema-kameroissa aivan eri tasolla. Se on niin paljon parempi. Ja ennen kaikkea se kuvanlaatu. Cinema-kamerat vaan näyttää nätimmältä. Mä luulen, että osa siitä, minkä takia ne näyttää paremmat, liittyy siihen, että sitä dynamiikkaa ei ole silleen väkisin venytetty niin näissä. Mä väitän, että näissä järkäreissä on, vaan että se on silleen suht lineaarinen se dynaaminen alue. Eli tarkoittaa sitä, että siellä niinkö yläpäässä on paljon enemmän tietoa. Voi olla, että mä puhun ihan täysin mutuja, mutta mun mielestä Cinema-kameroiden kuva näyttää paljon muhkeammalta. Se näyttää paljon semmoiselta elokuvamaisemmalta. Ja toinen, mikä on mun mielestä ihan merkittävä ero, ja varsinkin korostuu C200. Mä tykkään C200 kuvasta todella paljon sen takia, kun se on tosi pehmeä. Eli se kaikki tämmöiset ihon epätasaisuudet, se silottaa jo mennessään ihan sen takia, kun se ei ole niin krispin terävä. Kun vertaa toisessa ääripäässä on joku vaikka kännykän kuva, nehän on niin saakelin teräviä, mutta sitten ne myös näyttää semmoista vähän pöhelöiltä. Mutta sitten esimerkiksi jotkut partakarvat ja tämmöiset vähän isommat tekstuurit kyllä erottuu. Eli se ei näytä semmoiset söhjöiseltä se kuva, se on vaan semmoinen ihanan pehmeä, niin sen takia Cinema-kamerat, kun ne näyttää paremmalta, niitä on parempi käyttää, niissä on erilaisia ominaisuuksia. Ja ekstra tippinä mä tähän annan semmosen pikku pro-tipin, että kun videonikkarit, jos on oikein tekijämiehiä, niin mitä ne ekana tekee, kun ne saa järkkärin käteen, jolla pitää tehdä videoa, kipittää kiltisti sinne asetuksiin, ottaa kaikki terävöitykset pois, ottaa kaikki kohinan poistot pois, koska jos ne on jo sillä nollatasolla, niin se tarkoittaa sitä, että kamera on lisännyt. Jos sä haluat oikeasti mahdollisimman lähelle sitä, mitä se kamera tuottaa, niin laita ne ihan sinne niin vähälle kuin saa. Ja sitten seuraava vinkki liittyy tämmöisiin, kun opit jonkun uuden tekniikan, sanotaan nyt vaikka timelapse tai löydät kamerasta 50 fps tai vaikka jonkun kameraliikkeen, niin sitä tulee viljeltyä joka ikiseen paikkaan. Tai vaikka ostat dronen, niin sitä pitää sitten tunkea joka hemmetin paikkaan. Niin mieti loppuviimein, että mitä se sun tarina vaatii. Se oli mulla semmonen virhe, mitä väitän aika moni tekee, että sitä 50 fps, sitä käytetään ihan jatkuvasti. Vaikka se pätkä ei yhtään vaatisi. Mun mielestä 50 fps, 100 fps, se pitää olla vaan mauste sinne tänne, koska sitä se mun mielestä on. Jos sun koko video on hidastusta, niin sit sun videosta tulee vaan mun mielestä laiska. Käytä tommosia tekniikoita, niin käytä niitä harkiten. Älä tee sama kuin minä, että löydät jonkun uuden jutun ja sit sitä tungetaan joku, tai vaikka
tämmöiset mist-filterit on oikein hyvä esimerkki, että kun mä löysin, että jumalauta tämmösiä on, niin sitten olikin niin, jokaisessa pätkässä olikin mist-filteri ja ei, vaan tekniikat on tekniikoita, kalusto on kalustoa ja niiden pitää vaan palvella siitä tarinaa, mitä sä oot tekemässä. Ja tää seuraava moka on suhteellisen amatöörimäinen ja nolo, mitä mä kyllä en enää tee. Eli jossain videoissa mulla on ollut kennolla kaunis semmonen pölypallero ja sehän näyttää, varsinkin kun himmennät, niin se näyttää aika hirveältä. Ja jälkityöstys, nykyisillä AI-työkaluilla voi olla ehkä jopa, että pääseekin eroon, mutta ennen muinoin sit sä vaan katsoit sitä pölypalleroa siinä ja sä et oikein niin mitenkään päässyt siitä eroon, eli pidä kameras puhtaana, koska se videossa siitä on huomattavan vaikea päästä eroon ennen jokaista keikkaa niin tarkasta se sun kenno, että se on puhdas. Me voidaan tehdä siitäkin video, miten sä puhdistat ja tarkastat kennon, että onko sulla siellä likaa ja kommentoi alas, jos haluat tietää siitä ja opettele vaihtamaan linssi silleen, että sun kenno olisi mahdollisimman vähän aikaa paljaana, että sinne menisi mahdollisimman, että se kennon pölyn päätyminen kennolle olisi mahdollisimman pieni. Siitäkin meillä on semmosia lyhärivinkkejä ja kerro jos haluat niitä nähdä lisää, niin sillä saat kyllä niinkö helpotettua elämääsi ja semmonen mikä ei ole mun mielestä niin amatöörimäistä kuin sottainen kenno ja valokuvissahan se on helppo päästä eroon siitä, mutta videossa se nyt ei ainakaan vielä ole kovinkaan helppoa, että sit sä vaan katot pökele kuvaa, onnea matkaa. Sitten seuraava virhe oli se, kun mulla homma lähti aikoinaan valokuvauksesta ja mähän mietin silloin vaan kauniita kuvia. Sitten kun rupesi tekee tommosia niinkö uratarinoita, asiakasreffoja ja muita, niin sitten kuvattiin vaan kauniita kuvia peräkkäin ja sitten leikkauspöydällä ihmeteltiin, kun tää on vähän tämmönen sarja kuvia vaan peräkkäin ja tässä ei ole oikein semmoista niinkö nää, mitä tää puhuu ja mitä nää kuvia on, niin ne ei ole oikein silleen synkassa. Eli vasta myöhemmin ymmärsin sen, että kannattaa miettiä se tarinakin ja se, että se jollain tavalla, jos sä oot tehnyt sen haastattelun ensin, niin ne mieti jo minkälainen tarina siitä on tulossa ja kuvaa semmosia kuvia, mitkä tukee tätä tarinaa. Tän opin olen oppinut ja nykyään kyllä teen aina jonkinnäköisen tarinan kuvituskuvilla. Sitten viimeinen semmonen oppi, mitä on tullut opittua, no verrattain mä olin silloin varmaan jo 10 vuotta harrastanut, kun mulla niinkö kävi semmonen välähdys päässä, että hötkonen, valohan on aika tärkeä ja niinhän se onkin. Eli mä olin vaan niinkö vähän runtanut semmosia kuvia, mitä sitten se tarina milloinkin vaatii, mutta mä en osannut oikeastaan lukea sitä valoa, minkälaista siellä tilassa milloinkin oli ja minkälaisia kuvia siinä kyseisessä valossa kannattaa tehdä. Se ehkä niinkään virhe oli, se oli vähän semmoista niinkö ehkä pikemminkin oppimista. Tän takia mä annan semmoisen vinkin tähän näin, että harjoittele kuvaamaan sekä luonnonvalolla että myös niinkö itse tehdyllä niinkö studiovalolla. Niin sitten kun sä opit luonnossa näkemään valoa, niin sit sä voit vaikka keinotekoisen valon kanssa harjoitella tekemään samanlaisen valon. Ja kun sä oot sitten taas siellä tehnyt valoja, niin sä opit näkemään paremmin taas luonnossa, miten se valo on koostunut. Ja nämä molemmat hommat rupeaa hiljalleen ruokkimaan toisiaan. Ja sitten sä rupeat näkemään niitä valoja eri tilanteissa koko ajan paremmin ja paremmin. Luonnossa, oli sitten tehtaassa tai toimistossa tai vaikka vuoristoradassa. Sä rupeat ymmärtämään sitä valoa paljon paremmin, kun sä aktiivisesti mietit sitä. Ja sitten kun sä alat ymmärtämään, että minkälainen valo missäkin on, niin sulle ei enää käykään silleen, että no, siellä oli huono valo. Mä voin paljastaa, että jos siellä vähäkään on valoa, niin siellä ei ole huono valo. Siellä on vaan semmonen valo, mikä ei toimi semmosia kuvia, mitä sä olit ottamassa. Sun pitää ymmärtää, minkälainen se valo on ja tehdä semmosia kuvia, mitä se valo palvelee. Kovassa valossa voit tehdä tietynlaisia kuvia, pehmeässä valossa voit tehdä tietynlaisia kuvia. Sironneessa valossa, mitä on kaikkea, sä voit tehdä tietynlaisia kuvia. Ja jos sulla on vaan pelkkiä spotteja siellä sun täällä, siellä sä voit tehdä tietynlaisia kuvia. Eli rupee aktiivisesti harjoittelemaan ja miettimään valoa ja sen käyttöä, miten se toimii tiloissa. Mä väitän, että
Esimerkiksi valokuvausta sä voit ihan hyvin harrastaa ilman kameraakin. Tutki valoa, mieti, että sä teet kaikki muut, että vaikka tolla polttovälillä, noilla asetuksilla, tuolta noin kuvaat sen. Sä voit tehdä kaiken sen ajatustyön valmiiksi ilman kameraa. Ainoa mikä sulla jää on se napin painallus ja siitä syntyvä kuva, mutta kaiken ajatustyön sä voit tehdä sen taustalla valmiiksi. Siinä oli mun lista virheitä ja tämmöisiä oppeja, mitä mä oon tässä saanut, ja näitä olisi vaikka kuinka paljon enemmänkin, mutta mä ajattelin vähän kaivaa semmosia virheitä ja oppeja, mistä voisi olla sulle hyötyä. Ja kerro kommenteista, opit sä jotain sun virheistä tai mun virheistä, ja kerro myös kommentteihin, mitkä on semmosia parhaita kantapääoppeja, mitä sä oot saanut, ja opitaan toisiltamme ja opetetaan toisiimme ja katsotaan, että kaikkeen meidän ei tarvitse tehdä ihan jokaista samaa virhettä, niin päästään kaikki ehkä vähän helpommalla. Ja tykkää nää perus YouTubetään höpötykset ja seuraavaa jaksoa.